Napsa Timo Vallius Länsi-Uudenmaan agility harrastajista. Valmistautuvat 108 Niiskuneiti, 109 Kunssi. Ja tässä kohtaa tosiaan huomauttaisin, että tuo auto, jonka rekisterinumero on UKG 863, on tuolla tien vieressä parkkeerattu niin, että toinen auto ei sieltä pääse pois. Joten olisitko ystävällinen, hyppätäisit autosi, että toinen kilpailija pääsisi lähteä kotiin. Eli auton rekisterinumero oli UKG 863.